mä asun tässä Hervannassa tosiaan ja tuossa niinku Hervannasta mutti käydään semmoinen taksikuski mut mukaan niinku kyytiä ja se jotenkin ajatteli selkeästi, että kun mä en näe siitä niinku auton ikkunasta ulos, niin sit sen pitää kertoa mulle ihan kaikki, mitä se näkee. Että oltiin niinku hetken menty ja sit se on sillä, että vasemmalla on poliisiopisto, ajetaan hetki eteenpäin ja sitten tulee Duo kauppakeskus. Mä mietin, että nyt kun on tyypillä kyllä tosi outo navigaattori. Sitten se meni niin tosi omituiseksi, mä niinku vaan purin hammasta ja yritin niinku kestää se. Ja sitten me lopulta päästiin lempäällä mun vanhempien luokse, parkerattiin siihen pihaan ja sitten mä olin jo niin valmis maksaa, niin sitten vielä katsoin mä kysyin sillä lailla, että niin, että kun sä et näe, niin ajattelin vaan, että haluaisitko sä tunnustella mun partaa? Että... Mä sanoin, että jos nyt tällä kertaa maksaisin kortilla.